Kyllä on puut vähentynyt. Kyllä. Kyllähän ne vähentyy. Joka päivä 3-4 laatikkoa suunnilleen. Ei ihan joka päivä leudompaa välillä. Ne. Ei tarvi. Välillä on ollut päiviä, että ei ole tarvinnut lämmittää, ettei liian kuuma. Kyllähän sitä tänä talvena on saanut lämmittää. Oh. Varsinkin tämä tammikuu nyt. No ei pidemmällä ollakaan vielä. No mutta tammikuu rupeaa olla jo loppupuoli. Oh. Tämä 3 laatikkoa se ainakin menee, mutta olihan silloin kun oli oikein kylmää, niin meni jopa 4kin. 4 ja 5 päivässä. Eli valtava määrä. Sehän on melko tasan 20 kiloa yksi laatikko. Joo, kyllä se jää vähän alle, koska se on aika painava tuo laatikko. Joo, sitä mutta suunnilleen 20 kiloa ei paljon heitä. Niin. No niin, ja siinä seuraavalle kierrokselle. Nyt on yksi laatikko poltettu. 2. 2 on jo poltettu, joo. 2 on poltettu ja nyt menee 3 ja sitten 5. Suurin osa poistahan on koivua, yli 90%, mutta sitten on pikkasen mäntyä ja kuusta seassa. Joskus hapaa, mutta harvemmin. Voi sanoa, että tämä on koivupuuta. No niin. Tuommoisia suunnilleen puolia pesiä, niin se on sopiva kerralla. Nyt ollaan reissusta palattu. Oltiin viikko tuolla Rovaniemellä Esan ja Minnan luona. Ja jos et ole katsonut tuota edellistä videoa, niin siellä on otteita, mitä tapahtui Rovaniemellä ja mitä tapahtui täällä Kuusamossa. Kiitos Minna ja Esa. Ja nyt on täällä sillä aikaa on ilmeisesti tuo mökinomistaja tehnyt tänne latusuksille hiihtoladut ja sitä myöten nyt päästään menemään. Joo, kiitos sinne. Sieltä tuli jäljet. Tiedä siitä, joo. Kiitos. Nyt tässä on mukava hiihdellä. Joo. Se on täällä järvellä aina, niin kun tuulee, niin sitten se heittää lumet tähän laturalle, mutta hyvin se täältä kuitenkin Jukka hakee. Jukka on vähän niin kuin haski, se tassuillaan tuntee, missä menee hyvä ura. Vai mitä? Joo. Etutassuilla tunnustele. No niin, nyt katsotaan vähän, että paljonko tuo uunissa olisi lämpöä. Siellähän on pieni hiillos vielä, mutta 350 astetta näyttäisi olevan.
Kuumaa. Ylikin. Niin, 350 se meni. Nyt se rupesi putoamaan. Älä mene puhelimen kanssa liian lähelle. Ei. Ja siinä oli kolme tämmöistä laatikkoa poltettiin tänään. No. Aloitettiin joskus, no hiihdon jälkeen, mitä se olisi ollut, 2. Ja kello on nyt 6. Mutta vielä menee aikaa ennen kuin saa sitten pellin kiinni. Mutta kyllä se huimasti nousee. Tuleehan siinä 1000 astetta, kun on tuommoinen hiillos, niin tulee 1000 astetta. Ja. Siihen kun puhaltaa ilmaan, niin tulee 2000 astetta ja rupeaa rauta sulaamaan. Ja. Yleensä en ole koskaan kipeänä enkä saa mitään flunssia tai muita kulkutauteja, mutta nyt onnistui saamaan Rovaniemeltä jonkun pienen pöpön. Ja on ollut nyt, melkein viikon on ollut nyt sairaana. Ihan pientä kuumetta, kurkkukipua ja nuhaa. Nuhaa tuli nyt. Joten tällä kertaa niitä video vähän lyhyempi. Nyt ei kykene tekemään pitempää videota, mutta ensi perjantaina sitten taas uusi video. Heippa!